FC Lahti lähti tälle reissulle jo eilen. Kruunholmin nosto vähän sinne päin, mutta Jaro selviää tästä tilanteesta lopulta ja Helmke kiihdyttää keskialueella. Emet, hyvin pelattu. Numerot 1-0 Kruunholmin maalilla. Edelleen Kruunholm paikattavana. Jankke! Ja peli on 2-0 maalintekijänä. Erinomainen pääpelaaja, siitä ei päästä mihinkään, mutta jos tätä tilannetta tästä nyt arvioi, niin Jankke on täysin vapaana. Pääsi oikeastaan tämän ruuhkan ensimmäisenä miehenä tähän Helmkeen vapariin. 2-0 aivan vapaana. Viime kaudella Kulström pelasi kakkosessa Vaasa IFK-riveissä ja nyt huudattaa Helmke hienoilla harhautuksillaan. Tämä pallo vielä Emetille. Emet vastaa Rafaelle ja Rafael hänen syöttönsä Hietaselle, mutta sen jälkeen on menossa jälleen Jonke ja Jonkelaan paikka. Tempänä Hauhia lähtee laidalta liikkeelle ja Jaron puolustus pitää Pet Helmke. Ja yleisö huokaisee ihastuksesta. Helmke pelaa pallon todella kauniin. Kovin hyvältä tunnu. Nyt Malisella kuitenkin pesti menossa ja se on lähtenyt hyvin käyntiin FC Lahden peräsimessä, mutta juuri tällä hetkellä on vaikea. Helmke. Avustava lippu on ylhäällä. Tämä piti olla ryöstöretki Pohjanmaalle teeman mukaisesti, Lahden teeman mukaisesti, mutta tällä hetkellä ryöstöstä ei voida puhua, jolle Jankke tee sitä. Jankke ryöstää tämän pelin, hän tekee 3-0 loistavasti. Frank Jankke keskeltä irti ja ohjaus maaliin. 45. peliminuutti on käynnissä ja Frank Jankke iskee toisen maalinsa. Aikanaan AC Oulussa 2010 pelatessaan mies teki Honkaa vastaan Espoossa yhdessä ottelussa 4 maalia. Helmke syöttää ja Jankke tekee. Eivät nämä 3 maalia nyt identtisiä ole, mutta siinä mielessä täysin samanlaisia. Eli sarjataulukon 5. Kyllä menee muuten 4:ksi tällä voitolla. Lisää tulee. Kyllä se pitäisi näin mennä, koska Helmke on ollut niin hyvä tänään. Seitsemäskymmenestoinen peliminuutti ja 6-0. Petiltä pallo Jonkkelle ja Jonkke siitä vastustajan längistä ja kyllä on Jorosellakin kaamea iltapuu. Jonkke ei aivan ehdi palloon kiinni. Helmke. Ja Helmke vaan pikkuhiljaa käpyttelee eteenpäin. Pystyy pitämään pallon itsellään ja nyt tarjotaan vetopaikkaa. Jonkke ei enää tätä palloa näköjään edes halua, vaan se oli Konsta Hietasen heiniä. Helmke. Ehdotonta, tämän ottelun eliittiä, Hendrik Helmke. Kevin Peitin syöttö, se menee kyllä. Ja sen jälkeen vielä VPS-matsi ja niissä otteluissa Kulströmiä ei nähdä. Helmke nostaa pallon boksin sisään, Jonkke! Ja taas menee. Nyt on 4 täynnä. Lahtelaispuolustus täysin säpäleinä. Se on joka kerta, kun Helmke nostaa pallon taivaalle ja Jonkke juoksee perään, niin aina helisee. 88. peliminuutti. 7-1. Maali on Jonken 4. tänään ja se on Jonken 2. kerta Veikkausliigan historiassa, kun hän tekee sen 4.